parin minuutin kuluttua käynnistyy Ylen TV1 välityksellä Puolueet koolla -niminen suora erikoislähetys Rovaniemen Lappi-areenalta. Paketissa on keskustan puoluekokouksen ensimmäinen päivä perjantai kesäkuun 8. Puoluekokouksessa käsiteltiin muun muassa puolueen taloudellista tilannetta, ja siitä aiotaan kertoa ilmeisesti myös tässä suorassa TV-erikoislähetyksessä, ja studion vieraaksi on saapunut Sirkka-Liisa Anttila keskustan johtohahmoista ja myöskin eduskunnan puhemiehistöstä tuttu. Ja nyt tässä ensimmäisen puoluekokouspäivän päätteeksi vielä koettiin kiinnostava ja varmasti mielipiteitä kirvoittava puheenjohtajaehdokkaiden väittely muun muassa Euroopan politiikasta, puolustuspoliittisista linjauksista, nuorten työllistämisestä, ja myös arvokeskustelu oli vahvasti ja tyylikkäästi mukana